Kovista kivuista huolimatta, Martina päättää lähteä Lanian keskustaan shoppaamaan. Hän löytää vaatekaupan, jossa saa henkilökohtaista palvelua. No, täältä löytyy varmaan ainakin joku kolttu huomiseksi. Hello. Welcome to Arena Textile. We have 3,000 square meters, 3 floors. Third floor only for men. Suits, t-shirts, shirts, shoes. Thank you. If you don't have anything so important, you can leave it at the reception. If you feel okay, so you can. Yeah, I will take it with me because I have this. Oh really? You know, I've been. Okay? Yeah. Are you okay? Yeah. I have been in. How do you say it? Surgery. Yeah, surgery. Okay, yeah. Okay. That's if why. If you want something to drink, water, tea, coffee, yeah. It's popular, complimentary for the guests, so feel free. Yes. Okay. Thank you. You're welcome. Nyt nähdään, onko Maru hirmushoppaaja. En mä kyllä yleensä mitenkään ihan järjihirveästi shoppaile. En mä kyllä itse asiassa Suomessakaan enää kauheasti. Enemmän mä, jos mä jotain shoppailen, niin mä shoppailen kyllä lapsille. Mä saan itse niin paljon kaikilla sponsseilta vaatetta ja kaiken muuta. Ei mä oikein niinku tarvii enää. Ne on vähän perusjuttuja tietysti. Kenkiä ja laukkuja ja tämmösiä. Mut mun mielestä aika maltillisesti kyllä. Et en mä kyllä enää osta mitään turhaa mistä. Mulla on niinku kaapit tursuu kaikkea ihan mielettömän hienoja juttuja. Burberryn trendsi. Paljon tästä pitäisi pulittaa? 350. No, I'm just looking. Yeah. 350 trendsistä, se olisi euroa, 300 euroa. Oh, tää on kiva. It's nice. Tässä on tää titanmekko. 218, eli siis apua, siis se on 180, niin. Burberryn trendsi 300 euroa. Mihin ihmeeseen Martina päätyy kaikkien näiden vaatteiden kanssa? Et kai sä vain heitä niitä roskikseen. Mä käyn joka kesä tuolla Hietsun kirpputorilla myymässä vanhoja vaatteita ja mä oon käynyt siellä monta vuotta jo. Ja siellä menee kyllä kaikki ja niissä on ihan hyvä raha. Hyvä Maru, kierrätystä. Monellako kilolla Martinan matkalaukku täyttyi tällä kertaa uusista räteistä ja lumpuista? No ei täällä kyllä oikein ole ollut mitään semmoista kunnollista ostettavaa. Et jotain pyyhkeitä mä tuosta ostin kotiin ja siinäpä se sitten onkin. Että ei niinku ihan ensinnäkin sen takia, että mä en jaksa raahailla sit kauheat määrää tavaraa ja ei tarvii mitään.